kaksista ja Hyvinkäälle asti. Joo. Se voi olla, että joku saattaa tulla vielä kyytiin tuosta. Aika hiljaisia vuoroja nämä matkustajien sitten. Aivan. Joku kulkee. Aivan. Thank you.
Thank you.
näkyykö? Ainakin onneksi ei tästä. Ai jaa, no mut onneksi ei. Ryan, niin kato, mä en olisi halunnut näkyä. Thank you.
tämän tän uudemman, ei vanhemman. Ei. Almost my instrument.